Me tavallisesti nämä hengelliset tilaisuudet aloitetaan aina jollakin virrellä laululla, mutta nyt kun on tällainen poikkeustilanne meillä tässä kaikin puolin, niin jätetään yhdessä veisaaminen pois. Mutta rukoilla me joka tapauksessa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakas taivaallinen Isä, kiitämme tästä mahdollisuudesta, että saamme kokoontua ja vaikka onkin tällainen tilanne, että turvavälejä ei voida säilyttää, niin varjele Kristus hyvyydessäsi meidät. Ja siunaa myös noita veljiä ja sisaria, jotka tuolla alakerrassa äänittävät ohjelmaa. Puhu Herra, me haluamme kuulla. Amen. Amen. No niin. Pientä johdantoa tähän. Ensimmäinen luentoni täällä Koinoniassa Raamattu kysymysaiheesta oli tasan kuukausi sitten. Nyt on toinen ja samalla viimeinen sessio. Molemmat luentoni käsittelevät tiivistettynä ensi vuoden kevätpuolella ilmestyvää kirjaani Kestääkö Raamattu? Kuukausi sitten käsittelimme kirjani kolmea ensimmäistä lukua. Jumalan ilmoitus, Raamatun opetus itsestään ja Raamatun kaanon. Nyt toisella luonnolla jatkamme siitä eteenpäin. Ensimmäisenä käsittelemme Raamatun inspiraatiota. Toisena asiana paneudumme Raamatun auktoriteettikysymykseen. Kolmantena teemana on Raamatun tulkinta. Neljäntenä syvennymme Raamatun tarkoitukseen ja käyttöön. Ja nyt sitten matkaan. Luennon jälkeen on mahdollisuus keskusteluun. Ja ihan lyhyt sessiohan tästäkään ei tule, niin kuin ei viime kerrallakaan. Eli kysymys Raamatun inspiraatiosta. Raamatussa sen inspiraatio omistetaan koko pyhälle kolminaisuudelle, Isälle ja Pojalle, jota kutsutaan myös Jumalan sanaksi isolla S:llä kirjoitettuna, ja Jumalan viisaudeksi myöskin, sekä Pyhälle Hengelle. Tämän tähden monet dogmaatikot kutsuvatkin Raamattua rinnan Jumalan sanaksi, Kristuksen sanaksi ja Pyhän Hengen sanaksi. Ja niin tehdessään he menettelevät aivan raamatullisesti. Ennen kuin käymme tarkastelemaan Raamatun inspiraatiota, on syytä mainita, että katolisen kirkon ja ortodoksisen kirkon käsitykset Raamatun inspiraatiosta eroavat oleellisesti protestanttisesta käsityksestä. Katolinen ja ortodoksinen kirkko myöntävät Raamatun Jumalan hengestä syntyneeksi ja arvovaltaiseksi. Ongelma muodostuu kuitenkin siitä, että ne sisällyttävät Raamatun kaanoniin myös deuteronomisia tai deuterokanonisia, eli apokryffikirjoja. Ensimmäisenä, mitä Raamatun inspiraatiolla tarkoitetaan? Itse sana inspiraatio merkitsee sisään henkäyttämistä, ja se tulee siitä, miten vulgaatta, eli latinankielinen Raamattu kääntää kreikankielisen sanan teupneustos. Parhaiten Raamatun inspiraatiota selvittänee seuraava toisen Timoteuskirjeen 3:16. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen
opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi vanhurskaudessa. Kyseinen kohta kuuluu kreikaksi Passagrafeteupneustos ja voitaisiin kääntää suomeksi jokainen pyhä kirjoitus tai pyhä raamattu Jumalan hengen syntyneenä, Jumalan hengestä syntyneenä on hyödyllinen ja niin edelleen. Uuden kirkkoraamatun 4 sanaa Jumalan hengestä syntynyt on vastaa alkukielessä 1 participin perfektissä oleva sana, kreikan sana, teupneustos, joka sanatarkasti merkitsee Jumalasta ulos henkäytetty. Näin ollen sana ekspiraatio, ulos henkäytetty, vastaisi alkukieltä paremmin kuin inspiraatio, sisään henkäytetty. Paavalin korostus ei ole siis siinä, että Jumala olisi henkäyttänyt kirjoittajiin ja kirjoituksiin, vaan että se, mikä Raamatun kirjoittajat kirjoittivat, oli Jumalasta lähtöisin, ekspiraatio. Kreikan kielessä sanaa grafe käytetään yksin oman niin sanotusta pyhistä kirjoituksesta, joten suomennus kirjoitus voitaisiin kirjoittaa isolla alkukirjaimella tai kääntää peräti sanalla raamattu. Raamatusta näemme, että Jumala käytti erilaisia tapoja antaessaan sanomansa raamatun kirjoittajille. Aivan erityisesti hän on puhunut pojassaan ja hänen välityksellään. Niin kuin hebrealaiskirjeen 1.1 sanotaan, monet kerrat ja monin tavoin Jumala muinoin puhui isillemme profeettojen suulla, mutta näinä viimeisinä aikoina hän on puhunut meille pojassaan. Ja sitten minulla on tässä konseptissani hurja määrä 4 riviä raamatun kohtia numeroilla lueteltuna, mutta nyt kun meillä ei ole videotykki mahdollisuutta täällä niin kuin kuukausi sitten, niin nämä jää näkemättä. Teologiassa on keskusteltu paljon eri inspiraatioteorioista. On puhuttu muun muassa sanainspiraatiosta, asiainspiraatiosta ja henkilöinspiraatiosta. Erityisesti on taisteltu sanainspiraatiosta sekä puolesta että vastaan. Kyllä Paavali väittää inspiraation ulottuneen aina käyttämiinsä sanoihin saakka. Sillä 1 Korintolais 12.13. Hän sanoo, me käytämme hengen emmekä ihmisviisauden opettamia sanoja. Tämä on luonnollista, sillä elleivät sanat ole oikein, eivät niiden ilmaisemat asiatkaan voi olla oikeita. Kuitenkin on syytä muistaa, että mikään inspiraatioteoria enempää kuin kaikki teoriat yhteensäkään eivät pysty selittämään tyhjentävästi raamatun inspiraatiota, sillä raamatun inspiraatio on mielestäni Jumalan ihme. Ja ihmeen olemukseen hän kuuluu, ettei sitä tässä ajassa voida täydellisesti selittää. Jos voitaisiin, se ei silloin ihme olisikaan. Sitten 4.2. Inspiraation seurauksia, ja otan niitä tässä esille nyt muutamaan. Itse asiassa 3. Raamatun luotettavuus, eli erehtymättömyys, niin kuin jotkut sanovat. Raamatun luotettavuudesta on käyty kristillisissä kirkoissa hengellistä sotaa jo ainakin 200 vuoden ajan. Erityisesti Amerikan mantereella on taitettu peistä Raamatun erehtymättömyydestä. Tosin Raamattu ei itse käytä kyseistä ilmaisua lainkaan. Sen sijaan Raamattu puhuu toistuvasti Jumalan sanasta totuutena. Sinun sanasi on kokonansa totuus, psalmi 119-160. Ja kirjoitan nämä sanat muistiin, ne ovat luotettavat ja todet. Ilmestyskirja 21.5, ja on niitä muitakin raamatun kohtia, joissa tämä sama sanotaan. Raamatun oma
Raamatun oma puhe luotettavuudestaan tarkoittaa nimenomaan Raamatun alkuperäisiä käsikirjoituksia, joita onneksi ei ole säilynyt ainuttakaan enempää vanhasta testamentista kuin uudestakaan. Siis sanoin, että onneksi ei ole säilynyt. Jos jollakin kirkolla olisi halussaan yksikin minkä tahansa Raamatun kirjan alkuperäinen käsikirjoitus, se olisi rahallisesti mittaamattoman arvokas ja samalla suorastaan epäkristillisen, etten sanoisi pakanallisen palvonnan kohde. Meidän ei tule palvoa Raamattua, vaan Raamatun Kristusta ja kolmiyhteistä Jumalaa. Alkuperäisten käsikirjoitusten sijasta meille on säilynyt eri ikäisiä kopioita, joita Lähi-idän, erityisesti Jerusalemin, Aleksandrian, nykyisen Turkin, Kreikan, Rooman, Karthagon raamattukouluissa oppilaat sanelun mukaan monistivat käsiin. Voin hyvällä omalla tunnolla vakuuttaa jokaiselle Raamatun lukijalle, että kielitieteilijät ovat tuhansien käsikirjoituskopioiden avulla pystyneet vuosisatojen työn tuloksena laatimaan sellaiset laajasti hyväksytyt alkukieliset Raamatun tekstit, jotka ovat täysin luotettavia. Tämä väite perustuu pitkälle kahteen seikkaan. Ensiksikin tekstikriitikot ovat laatineet laajasti tunnustettujen hebrean ja kreikankielisten laitosten yhteyteen niin sanotun apparaatiston, josta jokainen Raamatun alkukieliä taitava voi nähdä eri kopioiden sisältämät eroavaisuudet. Toiseksi, eri käsikirjoituskopioiden väliset erot ovat ainakin sanoman kannalta täysin merkityksettömiä, sillä suurin osa niistä on lähinnä kopioinnin yhteydessä tapahtuneita kirjoitus-, sanelu- tai kuulovirheitä, jotka nekin on pystytty tekstivertailujen avulla eliminoimaan nykyisin käytössä olevista arvovaltaisista alkukielisistä raamatuista lähes olemattomiin. Jumalan seurakunnalle on myös luvattu sekä vanhassa että uudessa testamentissa, että Jumalan sana pysyy aikojen loppuun asti. Se ei katoa. Jesajan kirja 48 sanoo, ruoho kuivuu, kukkanen lakastuu, mutta meidän Jumalamme sana pysyy iäti. Tai Matteus 24:35, siis uuden testamentin puolelta, taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Entä erikieliset Raamatun käännökset? Ovatko ne luotettavia? Lyhyesti sanon, Raamatun kääntäminen muille, mille tahansa kielelle, on erittäin vaativa tehtävä. Se edellyttää Raamatun alkukielten, Lähi-idän kulttuurin, arkeologian ja historian perusteellista tuntemista. Ja kukaan järkevä teologi ei väitä sitä, että jokin käännös olisi ehdottoman oikein joka paikasta. Mutta alkutekstiin vertaamalla alkukieltä osaavat pystyvät kyllä eliminoimaan ne käännöksistäkin pois, jos haluavat vain. Sitten toinen kysymys, Raamatun yhtenäisyys, toinen inspiraation seuraus siis. Raamatun syntytapaa puhuu Raamatun yhtenäisyyttä vastaan, sillä sitä on kirjoitettu kahdella eri mantereella, kolmella kielellä ja noin 1600 vuoden aikana. Sitä on kirjoitettu myös mitä erilaisimmissa olosuhteissa, teltassa, erämaassa, kaupungissa, palatsissa, tyrmässä, suuressa vaarassa ja ekstaattisessa ilossa. Kirjoittajina on ollut mitä erilaisimpia henkilöitä. Tuomareita, kuninkaita, pappeja, profeettoja, patriarkkoja, pääministereitä, paimenia, kirjanoppineita,
sotilaita, lääkäreitä ja kalastajia. Raamattu käsittelee lisäksi miltei kaikkea mahdollista auringon alla. Se alkaa luomisesta ja päättyy uuteen luomiseen. Olettaisi edellä sanotun tähden, että Raamattu olisi kaikkea muuta kuin sisäisesti yhtinäinen. Ja kuitenkin se on kuin yksi kirja. Eikä vain kirja, vaan todellisuudessa kokonainen kirjasto. Sillä sehän sisältää 66 kirjaa. Se on yhtenäinen sekä opillisesti että eettisesti. Jeesus Nasaretilaisen messiaanisuus voidaan todistaa vain sekä vanhaa ja uutta testamenttia yhdessä käyttäen. Lupaus, täyttymys, linja. Sitten inspiraation seurauksena Raamatun riittävyys eli täydellisyys. Raamatun sanoman kattavuus on ihailtavan laaja. Vaikka Jumalan hengestä syntyneet pyhät kirjoitukset koottiin Raamatuksi lähes 1900 vuotta sitten, emme tänään tiedä yhtään enempää elämän alkuperästä, ihmissielun olemuksesta, kärsimysten ongelmasta tai ihmisen iankaikkisesta päämäärästä kuin tiesivät ne, joilla oli Raamattu lähes 1900 vuotta sitten. Siksi Raamattu ei tarvitse täydentämistä. Raamattu on yhä ajan tasalla, up to date, kuten englanninkielessä sanotaan. Raamattu sopii kaiken ikäisille, nuorille ja vanhoille, heikoille ja vahvoille, alkuasukkaille ja sivistyneille, tietämättömille ja oppineille, iloisille ja surullisille, pyhille ja pahoille, kaikille. Ilmeisesti mitään sellaista hengellistä totuutta ei ole löydettävissä Raamatun ulkopuolelta, jota ei olisi mainittu jo Raamatussa. Eli vaikka kaikki maailman hengellinen kirjallisuus jonakin päivänä tuhoutuisi, mutta yksi Raamattu jäisi jäljelle, ainuttakaan hengellistä totuutta ei olisi ilmeisesti menetetty. Minulla on kotikirjastossani Ryttylässä noin 60-70 hyllymetriä teologista kirjallisuutta. Kuvitelkaamme, että jollakin Patajärven mummolla ei olisi mitään muuta kirjallisuutta kuin yksi ainut Raamattu. Ja totuus olisi, ettei mummolla olisi yhtään vähemmän hengellistä totuutta hallussaan kuin minulla. Puro ei nouse lähdettä korkeammalle. Raamattu on lähde. Hengellisiä asioita ajatellen. No sitten vastaväitteitä tätä inspiraatiota ja näitä edellä mainittua kolmea sen seurausta vastaan. Vastaan seuraavassa kolmeen yleisesti esitettyyn vastaväitteeseen. Ne ovat inspiraation mekaanisuus, literalistinen Raamatun ymmärtäminen ja kolmanneksi Raamatun alkuperäisten käsikirjoitusten jumalallisesta inspiraatiosta, käsikirjoitusten, joita ei ole löydetty ja joita tuskin on enää edes olemassa. No, ensimmäisenä tämä inspiraation mekanisuus. Raamattu Jumalan sanana kunnioittavien käsitys inspiraatiosta ei ole mekaaninen, kuten usein syytetään. Jumalan henki ei ole syrjäyttänyt Raamatun kirjoittajien persoonallisuutta käyttäessään heitä antamansa sanoman kirjoittajina. Raamattu on samanaikaisesti sekä Jumalan sanaa että ihmisen sanaa. Raamatun jumalallinen ja inhimillinen puoli eivät ole toisistaan erotettavissa. Raamattuun pitäytyvä teologia haluaa pitää kiinni mainitusta Raamatun kaksitahoisuudesta. Monergistinen eli yksin Jumalan vaikuttama
synergistisen vastakohtana. Luterilainen inspiraatio-oppi ei alista eikä tee väkivaltaa Raamatun kirjoittajien persoonallisuudelle. Sekä Raamatussa että Jeesuksessa, Kristuksessa, jumalallinen on sovittautunut sellaisella tavalla inhimilliseen, että molemmat sekä jumalallinen että inhimillinen ovat säilyttäneet omat identiteettinsä. Tämä sovittautuminen, latinaksi accommodatio, on oleellinen osa Raamatun inspiraatio-oppia. Sitä esimerkiksi puhdasoppisuuden ajan Quenstedt kirjoittaa sivukaupalla. Jumalallinen ja inhimillinen ovat Raamatussa sillä tavoin sisäkkäin, etteivät ne ole toisistaan erotettavissa. Raamatun sana on kuin ahjossa hehkuva rauta. Emme tiedä, onko tuli raudassa vai rauta tulessa. Sitten tämä literalismisyytös. Raamattua ei tule ymmärtää literalistisesti, eli kirjaimen orjuuttavasti. Raamatullinen teologia ei tulkitse yksityisiä sanoja enempää kuin Raamatun jakeitakaan irrallaan yhteydestään eli kontekstistaan. Se huomioi myös kulloinkin kysymyksessä olevan kirjallisuuslajiin, eli sen, onko esimerkiksi kysymys runollisesta tekstistä, historiasta, vertauksesta tai jostakin muusta tyylilajista. Esimerkiksi psalmien kirja puhuu runokielellä auringosta sulhasena ja jatkaa puhumalla auringon noususta ja kiertämisestä, uudessa Raamatussa juoksemisesta, taivaan ääristä toisiin ääriin. Kysymys ei ole esikopernikaanisesta aurinkokäsityksestä, vaan runollisesta kuvakielestä ja maasidonnaisen havainnoitsijan näkökulmasta. Kysymys on arkikielestä, ei tieteen kielestä. Puhuhan tämän päivän tiedemieskin kotiolossaan arkikielellä auringon noususta ja laskusta. Hän odottaa aamulla auringon nousua, eikä sitä, että maapallo pyörähtää akselinsa ympäri siihen asentoon, että hänen havainnoimispaikastaan aurinko alkaa näkyä. Tulen kolmanteen syytökseen, eli Raamatun inspiraation ja Raamatun kadonneet käsikirjoitukset. Inspiraatio koskee vain Raamatun alkuperäisiä käsikirjoituksia. On totta, ettei yhtään Vanhan testamentin tai Uuden testamentin alkuperäistä käsikirjoitusta ole säilynyt tai ei ole ainakaan löydetty. Käsikirjoitusten hukkaaminen on ilmeisesti, niin uskallan sanoa, Jumalan suunnitelman tulos. Niistä olisi muutoin saattanut tulla taikauskoisen palvonnan kohteita. Tiedämme, että kirjurit jäljensivät sekä Vanhan että Uuden testamentin tekstiä äärimmäisen pikkutarkasti ja huolellisesti. Näitä jäljennyksiä toisinsa vertaamalla tekstikriitikot ovat kyenneet melko varmasti osoittamaan tekstin alkuperäisen aitouden. Ne yksityiskohdat, joista ei ole päästy selvyyteen, ovat kokonaisuuden ja sanoman kannalta aivan epäoleellisia. Mainittakoon sivumennen, että on löydetty runsaasti paljon vanhempia Raamatun alkuperäistekstien jäljennyksiä kuin minkään muun antiikin kirjallisuuden. Summa summarum, eli yhteenveto tästä neljännestä eli ensimmäisestä luvusta. Raamatun alkuperäiset käsikirjoitukset ovat Jumalan hengestä syntyneitä, joskin ihmisten välityksellä. Siksi niillä on sekä jumalallinen että inhimillinen puolensa. Tämä on raamatulliselle teologialle luovuttamaton totuus. Raamatun jumalallinen inspiraatio ei ole inhimillisesti selitettävissä, sillä se on Jumalan ihme. Inspiraation seurauksena Raamattu on kokonansa totuus. Raamattu on opillisesti yhtenäinen, vaikka sen syntytapa puhukin sen puolesta, että se olisi kaikkea muuta kuin yhtenäinen.
Raamatussa Jumala ilmoittaa itsensä ja pelastustahtonsa. Raamattu sisältää kaiken sen, mitä ihminen tarvitsee tietää pelastuakseen ja eläkseen kristittynä tässä ajassa. Raamattu on paitsi Jumalan ilmoituksen, myös pelastuksen väline. Syytökset Raamatun inspiraation mekanisuudesta ja literalismista ovat vääriä. Myös Raamatun alkuperäisten käsikirjoitusten pitäminen täysin luotettavina löydettyjen kopioiden ja niiden tekstikriittisen työn pohjalta on järkevää. Tulemme toiseen päälukuun tällä toisella sessiolla. Kysymys Raamatun auktoriteetista. Pelkistetysti ilmaistuna erilaisia suhtautumistapoja Raamattuun on kristillisten kirkkojen parissa kaikkiaan kolme. Traditionalistinen käsitys, subjektivistinen käsitys ja raamatullis-evankeelinen käsitys. Ja nyt jokaisesta näistä kolmesta vähän avaan. Traditionalistinen käsitys. Niin katolisissa kirkoissa kuin katolisuuteen kallistuvassa korkeakirkollisissa protestanttisissa piireissäkin katsotaan, että Raamattu ei itsessään ole selvä ja riittävä, vaan sen oikean ymmärtämisen tarvitaan kirkon virallista perimetietoa ja opetusvirkaa. Ortodoksisen ja Rooman kirkon välillä on tässä kysymyksessä jonkin verran eroa. Merkittävimpinä se, että ortodoksit hyväksyvät jakamattoman kirkon aikaisen perimätiedon. Rooman kirkko myös nuoremman. Lisäksi molemmat katoliset kirkot sisällyttävät vanhan testamentin kaanoninsa deuterokanonisia tekstejä. Ortodoksisten kirkkojen kaanon on suorastaan identtinen Septuagintan kanssa. Siitä me puhumme viime kerralla. Rooman kaanoniin vulkataan kuuluu Septuagintan deuterokanonista kirjasta vain osa, mutta ortodoksiseen kaanoniin kuuluu tästä Septuagintasta, eli vanhan testamentin kreikkalaisesta käännöksestä, joka on syntynyt siellä 100-200 ennen Kristusta. Ortodoksien mukaan kirkolla ei ole mahdollisuutta laatia uusia dogmeja. Sen sijaan Rooman kirkko voi paavin erehtymättömyyden nojalla tulkita Raamatun omalla tavallaan ja laatia myös uusia oppeja. Sitten subjektiivinen käsitys. Subjektiivinen käsitys on varsin monivivahteinen. Mystiikassa tämä käsitys panee painoa ihmisen sisäisiin kokemuksiin ja hengen sisäisiin ilmoituksiin. Rationalismi, eli järkeisoppi, korostaa puolestaan ihmisen järkeä ja ymmärrystä. Toisinaan se esiintyy näiden kahden yhdistelmänä. Kaikille näille subjektivismin muodoille on ominaista vakaumus, jonka mukaan totuuskysymyksessä lopullinen ratkaisuvalta on ihmisellä, hänen järjellään tai uskonnollisella tunteellaan, ei Raamatulla. Läheskään aina tosin nämä eivät itse tiedosta, että menettävät nämä. Tästä konseptista nyt poiketen sanon erään hauskan asian tähän. Mä olen itse menetellyt joskus näin, kun tapaan ja puhun liberaaliteologeille tai liberaaliteologin kanssa, niin minä kuuntelen ja sitten mä sanon hänelle, mutta sä oot hurma henki. Jos mä sanoisin, että sä oot liberaali, niin ne ei hätkäytä. Kun mä sanoisin, että sä oot hurma henki, niin ne hätkäytä. Ja kun mä tapaan jonkun hurmahengen, kuuntelen häntä ja sitten kun saan puheenvuoron, niin sanon, että mut sä oot ihan liberaali. Ja molemmat ovat totta. Hurmahenkisyys ja liberalismi ovat sillä tavalla sukulaisuutta keskenään, sukulaisia keskenään, että molemmissa ihminen ratkaisee, päättää, mikä on totuus, mikä ei. Eikä Raamattu. Sitten raamatullis
evankelinen käsitys, jota toivon mukaan me tässä olijat kaikki edustamme. Kristillisen kirkon alkuperäinen kanta oli, että Raamattu sellaisena kuin se on ollut alkuperäisissä käsikirjoituksissa on Jumalan pettämätön ja luotettava sana. Se on kristillisen kirkon ja elämän korkein ja ainoa ohje. Mitä Raamattu sanoo, sen Jumala sanoo. Uskonpuhdistus 1500-luvulla uudisti tämän alkuperäisen kristillisen käsityksen ja lausui sen julki tunnustuksissaan, eli tunnustuskirjoissa. Siksi sitä nimitetään tunnustukselliseksi raamattukäsitykseksi. Sen mukaan Raamattu sisältää kaiken, mitä seurakunta ja yksityinen kristitty tarvitsevat pelastuakseen ja ohjeekseen vaellustaan varten. Se sisältää myös periaatteet Raamatun itsensä tulkitsemista varten. Sen tähden Raamattu ei tarvitse selittäjäkseen eikä täydentäjäkseen kirkollista perimätietoa. Myöskään ihmisen järki ei ole ilmoituksen lähde. Päinvastoin Raamattu vaatii itselleen oikeutta arvostella ja tuomita näitä kumpaakin. Luterilaisen kirkon tunnustuskirjat selittävät, me uskomme, opetamme ja tunnustamme, että vanhan ja uuden testamentin profetalliset ja apostoliset kirjoitukset ovat ainoa sääntö ja ohje, jonka mukaan kaikki opit ja opettajat on koeteltava ja arvosteltava. Ja jälleen summa summarum, eli tästä 5. luvusta yhteenveto. Pelkistetysti ajatellen kristillisissä kirkoissa esiintyy siis kolme eri suhtautumistapaa Raamattuun. Traditionalistinen käsitys on vallitseva sekä idän että lännen katolisissa kirkoissa. Ensiksikin kumpikin ortodoksinen ja katolinen kirkko myöntää Raamatun jumalallisen arvovallan sinänsä. Mutta tämän ohella ne väittävät, että Raamattu on... ettei Raamattu ole riittävä eikä itse selitä itseään. Molemmat katsovat, että kirkko on synnyttänyt Raamatun. Kirkko on Raamatun äiti ja vain sillä on kyky tulkita Raamattua oikein. Toiseksi, vanhan testamentin kanonisena tekstinä idän kirkko pitäisi septuagintaa, myös jakamattoman kristillisen kirkon 7 ekumenisen synodin opetuksia, ortodoksiset kirkot pitävät arvovaltaisena Raamatun rinnalla. Kolmanneksi, roomalaiskatolisessa kirkossa osa apokryfikirjoista kuuluu vulgataan, eli sen hyväksymään Raamattuun. Lisäksi kirkon kirjoittamattomalla perimätiedolla sekä kirkolliskokousten ja paavien virallisella päätöksellä on arvovaltainen asema Raamatun rinnalla. Kirkon ääni on Raamatun tulkitsemisessa ratkaiseva. Näissä varsinkin Rooman kirkossa. Subjektiivinen käsitys on monivivahteinen. Sitä edustavat liberaaliteologit ja monet sisäisen sanan mystikot ja hurmahengit. Niin sanottu uusi protestantismi ja yleensä liberaaliteologia sisältävät tiedostain tai tiedostamattaan Kantin tietoteoriaa nojaten Raamatun yliluonnollisen ilmoitustotuuden. Ne luottavat vain empiiriseen profeenitieteelliseen tutkimukseen ja ihmisjärkeen. Näin ollen subjektiivisen käsityksen mukaan Raamatun totuusarvo on alistettu tämänpuoleisille tieteille ja ihmisymmärrykselle tai tunteelle. Raamatullisen evankelinen käsitys korostaa Raamattua kristillisen kirkon ja elämän ainoana ohjeena. Sen mukaan Raamattu sisältää kaiken, mitä seurakunta ja yksityinen kristitty tarvitsevat pelastuakseen ja ohjeekseen vaellustaan varten. Raamattu selittää itse itseään, eikä se tarvitse selittäjäkseen tai täydentäjäkseen kirkollista perimätietoa. Kristus on Raamatun keskus, ja sitä on tulkittava vanhurskauttamisopista käsiin. Luterilaiset tunnustuskirjat selittävät Raamattua oikein, mutta ovat Raamatulle alisteiset. Se, mikä on Raamatun mukaista, on luterilaista, ja mikä ei ole Raamatun mukaista, se ei ole myöskään luterilaista, on tunnustuskirjojen henki. Sitten tulee 6. lukuun, Raamatun tulkinta.
Meidän on tehtävä ero itse Raamatun kysymyksen ja Raamatun tulkinnan välillä. Raamatun tulkintakysymystä emme saa kuitenkaan eristää Raamatusta, sillä myös Raamatun tulkintaperiaatteet on annettu meille Raamatussa. Raamattua on tulkittava raamatullisesti. Raamatulla itsellään on Jumalan sanana ehdoton arvovalta, mutta sen tulkinta on aina vajavaista. Tätä läheskään kaikki teologit eivät huomaa. Ensin puhumme Raamatun jumalallisesta ja inhimillisestä puolesta. Toisena asiana syvennymme Pyhän Hengen osuuteen Raamatun ymmärtämisessä ja kolmanneksi paneudumme keskeisimpiin Raamatun tulkintaperiaatteisiin. Ensin siis Raamatun jumalallisuus ja inhimillisyys. Raamattu on samanaikaisesti kokonaan jumalallinen ja kokonaan inhimillinen, mutta kokonansa totuus, kuten Jeesus Kristuskin Jumalan varsinainen sana ja ilmoitus, on todellinen Jumala ja todellinen ihminen, kuitenkin ilman syntiä. Näitä Kristuksen ja Raamatun rinnastamissa tässä kysymyksessä, niin siinä puhutaan Kristuksen ja Raamatun analogiasta, analogisuudesta. Raamatun jumalallisuus merkitsee sitä, että Raamattu on kokonaan yliinhimillinen ja ihmeenomainen tässä historiassa. Raamatun jumalallisuus perustuu siihen, että se on syntynyt Pyhän Hengen vaikutuksesta. Raamatun yliluonnollisuuden tähden sitä ei voida myöskään selittää oikein ilman Pyhän Hengen apua ja häneltä saatua uskon lahjaa. Raamatun inhimillisyys puolestaan merkitsee ennen muuta sitä, että Jumala on suorittanut pelastustekonsa inhimillisessä historiassa ja antanut ilmoituksensa ihmisten kielellä. Raamatussa näkyy myös sen kirjoittajien persoonallisuus ja kulttuuritausta. Raamatun inhimillisestä puolesta johtuen Raamattua voidaan tutkia myös tieteen menetelmin määrättyyn pisteeseen saakka. Siis se, mikä Raamatussa on ihmeenomaista, niin sitä ei voida tieteellä. Sinne ei tieteen, tämänpuoleisten tieteiden niin kuin välineillä päästä. Raamatun jumalallista ja inhimillistä puolta ei kuitenkaan voida erottaa toisistaan, saman kuin niitä ei voida erottaa Kristuksen Jeesuksen persoonassakaan. Sen tähden Raamatun sisällön jakaminen pelastushistorialliseen ja aikahistorialliseen ainekseen, josta edellinen olisi jumalallista ja luotettavaa, mutta jälkimmäinen inhimillistä ja epäluotettavaa, ei ole mahdollista. Raamattu on Jumalan sanaa, eikä vain, kuten mainitun jaon tekijät sanovat, että Raamatussa on Jumalan sanaa. Raamattu on oman ilmoituksensa mukaan kokonansa totuus sekä aika- että pelastushistoriallisissa asioissa. Sitten 6.2. Pyhä Henki, Raamatun tulkitsija. Kaikkien kirjojen paras tulkitsija on kirjan kirjoittaja itse, sillä hän yksin tietää, mitä tahtoi sanoa. Niinpä Raamatun ainoa pätevä tulkitsija on Pyhä Henki. Ilman Pyhän Hengen valoa meillä ei ole kykyä ymmärtää Raamattua oikein. Järjen asemasta Raamatussa sanotaan, että se on vangittava kuuliaiseksi Kristukselle. Vain siten siitä tulee vapaa. Muutoin se on pimeyden ruhtinaan vanki. Pyhä Henki tutkii Raamatun sanan välityksellä meitä. Pyhä Henki on subjekti, tutkija. Me olemme objekteja, tutkimuksen kohteita. Järjen tehtävänä ei ole kritisoida Raamattua, vaan Raamatun tehtävänä on arvostella järkeä. Raamattu sanoi itse, että Jumalan sana on elävä ja väkevä, se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelit ja luiden ytimet, se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Hebrealaiskirje 4.12. Toisin sanoen Pyhä Henki osoittaa Raamatun sanan avulla, mikä on sielullista ja mikä on hengellistä. Samoin hän paljastaa Raamatun sanan avulla meidän ajatuksemme. Hän erottaa totuuden valheesta
ja aidon väärästä. Raamatun tulkintaperiaatteet löytyvät Raamatusta. Tärkein niistä koskee Jeesuksen Kristuksen asemaa. Hän on Raamatun keskus. Raamattua on tutkittava aina hänestä käsin niin, että keskeiset pysyvät keskeisinä. Raamattua tulee selittää Raamatulla ja meille vaikeita ja hämäriä kohtia tulee tulkita selvistä kohdista käsin. Erityisesti vanhaa testamenttia tulee tutkia uudesta testamentista ja uutta vanhasta testamentista käsin, sillä ne ovat toistensa ymmärtämisen avaimia. Raamatun tekstien yksityiskohdat on tulkittava aina kontekstissaan kokonaisuuden valossa, kuten muussakin kirjallisuudessa. Erityisesti kristillisen opin määrittelemisen kannalta Uuden testamentin opetuskirjeet ovat avainasemassa. Apostolien teot kertoo ainutkertaisesta ja ainutlaatuisesta tapahtumasarjasta historiassa. Tätä historiaa ei tarvitse eikä voi ryhtyä konemaisesti toistamaan. Sen sijaan Uuden testamentin kirjeet muodostavat Jumalan Kristuksessa suorittaman pelastusteon selityksen, joka on pysyvästi voimassa. Evankeliumissa olevat Jeesuksen vertaukset sisältävät kaikille tutusta tämänpuoleisesta elämänpiiristä otettuja esimerkkejä, joilla Jeesus havainnollisti jotakin hengellistä asiaa. Vertaukset edellyttävät siis aina tulkintaa. Ja vielä, ilmestykset ovat Raamatun tulkintaa ajatellen sukua vertauksille. Ne edellyttävät sanallisten vertausten tavoin aina tulkintaa. Hämmästyttävän suuri osa siitä markkinoilla olevasta hengellisteologista kirjallisuudesta, joka käsittelee Raamatun ilmestyskirjallisuutta, näyttää olevan tietämätön tästä ilmestyskirjallisuuden perussäännöstä. Sen tähden valtaosa Uuden testamentin viimeisen kirjan eli ilmestyskirjan selitysteoksista on enemmän tai vähän harhaisia. Summa summarum tästä taas kuudennesta luvusta. Itse raamattukysymyksen ja raamattutulkinnan välillä on tehtävä ero. Niitä ei saa samaista keskenään. Raamatulla itsellään on Jumalan sanana ehdoton arvovalta, mutta sen tulkinta on aina vajavaista. Raamattu on samanaikaisesti kokonaan jumalallinen ja kokonaan inhimillinen, kuten Jeesus Kristuskin Jumalan varsinainen sana. Isollakin essällä. Raamatun jumalallista ja inhimillistä puolta ei voida erottaa toisistaan, niin kuin niitä ei voida erottaa Jeesuksen Kristuksen persoonassakaan. Kaikkien kirjojen paras tulkitsija on kirjan kirjoittaja itse, sillä hän tietää, mitä on kirjoituksellaan tarkoittanut. Sen tähden Raamatun ainoa pätevä tulkitsija on Pyhä Henki. Ilman Pyhän Hengen valoa meillä ei ole kykyä ymmärtää Raamattua oikein. Ihmisjärjen tehtävänä ei ole kritisoida Raamattua, vaan Raamatun tehtävänä on arvostella meidän järkeämme ja ajatteluamme. Raamatun tulkintaperiaatteet löytyvät Raamatusta. Raamattu on tutkittava aina Kristuksesta käsin niin, että keskeiset pysyvät keskeisinä. Raamattua tulee selittää Raamatulla. Vanha ja Uusi testamentti ovat toisensa ymmärtämisen avaimia. Tekstin yksityiskohdat on aina tulkittava kokonaisuuden valossa. Samalla Raamatun tulkitsemiseen sopivat pitkälle samat säännöt kuin mihin tahansa muuhun kirjallisuuteen. Kuitenkin on muistettava Raamatun oma sana siitä, etteivät pyhien kirjoitusten ennustukset ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä, sillä niitä on tutkittava hengen avulla. Ja nyt viimeinen luku, Raamatun tarkoitus ja käyttö. 7. luku kirjassani. Ymmärrämme Raamatun tarkoituksen paremmin, jos ensin tarkastelemme, mitä se ei ole. Ensiksikään Raamattu ei ole käyttötarkoitukseltaan tieteellinen. Tiede on kokoelma tietoja, jotka on hankittu tekemällä kokeita ja johtopäätöksiä. Jumalan tarkoitus on ollut Raamatussa paljastaa ennen muuta sellaisia totuuksia, joita ei voida keksiä eikä löytää kokemusperäisin menetelmin, vaan jotka olisivat jääneet löytämättä,
jollei hän olisi itse saattanut niitä ilmi. Toiseksi, Raamattu ei ole olennaisesti kaunokirjallinen tuote. Kukaan ei voi kieltää, että Raamatussa on korkeatasoista kirjallisuutta, olipa hänen uskonsa tai epäuskonsa kohteet mitkä tahansa. Raamatusta nousee samoja suuria aiheita, joita maailman kirjallisuuskin on käyttänyt. Siitä huolimatta Jumalan suunnitelmassa Raamatun ei ole ollut määrä vain päästä maailman kirjallisuuteen. Raamatun käyttötarkoitus perustuu sanomaan, ei sen esitystapaan. Kolmanneksi. Raamatun tehtävä ei ole antaa vastauksia filosofisiin kysymyksiin. Raamatussa on paljon syvällistä viisautta, Jumalan viisautta. Mutta siellä ei käsitellä tyhjentävästi niitä aiheita, joiden kanssa filosofit painiskelevat. Esimerkiksi kärsimyksen ja pahan ongelma tulevat räikeinä vastaan läpi Raamatun. Melkein joka sivulla ihmiset kärsivät ja tekevät syntiä. Raamatun vastaus näihin ongelmiin on syntilankemus ja risti, mutta se ei tyydytä filosofista pohdiskelua. Raamattu on luonteeltaan pikemmin käytännöllinen kuin teoreettinen. Raamatun sanoman pääasiallinen sisältö on syntisen ihmisen iankaikkinen pelastus. Sitten 7.1. Raamattu on lakia ja evankeliumia. Luonnostaan jokainen ihminen on laintien kulkija ja pyrkii osalliseksi Jumalan lain lupauksista, joissa kaikille lain noudattajille luvataan iankaikkinen elämä. Tämä lain ensimmäinen lupaus ei ole kuitenkaan ihmisen omistettavissa, koska jokainen ihminen on syntinen ja tästä syystä kykenemätön täyttämään lakia niin, että hän pääsisi osalliseksi sen lupauksesta. Laintien kulkija ei tunne tarvitsevansa Kristusta, armoa eikä uskoa, koska hän luulee itse pystyvänsä täyttämään lain vaatimukset. Laintien kulkija ei kuitenkaan koskaan pääse osalliseksi tästä lain ensimmäisestä lupauksesta, vaan joutuu kohtaamaan lain toisen lupauksen, eli iankaikkisen rangaistuksen, joka kohtaa lain rikkojia. Armontien kulkija sen sijaan ei luule liikoja itsestään, vaan turvautuu Kristukseen. Hän tunnustaa Raamatun lain aseman ja oikeutuksen omassa elämässään. Hän kokee oman tunnon syytökset, mutta syytösten keskellä nostaa katsensa vapahtajaan, joka on syntisten ystävä ja joka on myös täyttänyt lain hänen puolestaan. Armontien kulkijalle Kristus, armo ja usko ovat ratkaisevan tärkeitä ja rakkaita, koska vain evankeliumin kautta hän tietää pelastuvansa. 7.2. Raamattu elämän ohjeena. Raamattua elämän ohjeena tulee lähestyä nimenomaan lain ja evankeliumin näkökulmasta. Jumalan laki on elämän ohje, joka on edelleen voimassa ja käyttökelpoinen. Pelastustienä laki on ihmisille käyttökelvoton ihmisen oman syntisyyden ja kykenemättömyyden vuoksi. Mutta lain vaatimukset itsessään ovat oikeutettuja, koska Jumalan laki on elämän oma laki. Jumalan antamat 10 käskyä jakantuvat 2 laintauluun, joista ensimmäinen käsittelee ihmisen ja Jumalan välistä suhdetta ja toinen taulu ihmisten keskinäisiä asioita. Jeesus ja apostolit kiteyttivät lain vaatimukset rakkauden 2 käskyksi, joista ensimmäinen käsky vaatii rakastamaan Jumalaa yli kaiken ja toinen käsky vaatii rakastamaan lähimmäistä niin kuin itseään. Lain ankara vaatimus kiteytetään Raamatussa siihen, että ihmisen tulee olla yhtä täydellinen kuin Jumala. Kyseinen lain vaatimus on kirjoitettu jokaisen ihmisen sisimpään, riippumatta siitä, onko hän lukenut sitä Raamatusta vai ei. Tästä syystä ihminen pyrkii luonnostaan toimimaan lain vaatimusten mukaisesti, riippumatta siitä, onko hän kuullut mitään Raamatusta tai lukenut mitään lain vaatimuksista. Tämän tähden jokainen tunnustaa esimerkiksi käskyn älä varasta oikeutetuksi viimeistään siinä vaiheessa, kun häneltä itseltä on jotain varastettu. Ihmisen syntisyyden vuoksi Jumalan lain vaatimukset oikeudesta, laupeudesta ja uskollisuudesta kuitenkin hämärtyvät. Ihminen käpertyy itsensä ja rakastaa itseään enemmän kuin lähimmäistään. Raamattu elämän ohjeena herättää ihmisen näkemään lähimmäisen ja vaatii
toimimaan hänen parhaakseen. Yhdyskunnassa samoin kuin seurakunnassakin on vaarana vaipua kollektiiviseen uneen. Varsinkin sellaisissa kysymyksissä, joissa ei ole läsnä puhevaltaista edustajaa. Asioilla on taipumus unohtua. Esimerkiksi abortti on hyvä esimerkki tästä. Ihmisen ongelma ei ole siinä, ettei hän tiedä Jumalan tahtoa. Ihmisen ongelma on siinä, että hän tietää Jumalan tahdon, mutta ei toimi sen mukaisesti, eikä siihen pystykään itsessään. Laki toimii ihmiselle peilinä. Jos peilistä näkyy eettisesti hairahtunut ihminen, vika ei ole peilissä, vaan katsojassa. Raamatun profeettojen yksi keskeinen tehtävä oli julistaa Jumalan lakia ihmisille, jotka olivat sen hylänneet. Heidän tehtävänään oli myös julistaa anteeksi, antamus ja lohdutus niille, jotka kääntyvät Jumalan puoleen. Lakinsa kautta Jumala ravistelee ihmistä ja asettaa hänet totuuden eteen. Lain kautta ihminen näkee tilansa ja totuuden siitä, että hän on syntinen. Evankeliumissa ihminen puolestaan näkee totuuden siitä, mitä Jumala on tehnyt syntisen ihmisen puolesta ja pelastamiseksi. 7.3. Raamattu arvon välineen. Luterilaisen kirkkomme arvon välineet ovat Jumalan sana ja sakramentit. Vain niiden kautta ihminen voi tulla osalliseksi Jumalan valmistamasta pelastuksesta. Arvon välineillä on aina kaksi puolta. Niissä on sellaista, jonka kaikki ihmiset voivat nähdä ja kuulla. Ehtoollisen malja, viini, kaste, vesi, kirjaimet Raamatun lehdillä, evankeliumia lukevan ääni. Samalla armonvälineessä on sellaista, jonka vain usko voi havaita. Olemme armonvälineessä tekemissä Jumalan kanssa. Tässä mielessä armonvälineitä voidaan verrata Jeesukseen. Kaikki pystyivät näkemään hänet. Hänellä oli ruumis kuten muillakin ihmisillä, mutta vain ne, jotka ottivat hänen sanomansa vastaan, havaitsivat, että hän oli samalla Jumalan poika. Jumalan työ on pohjimmalta ihme. Evankeliumi, sanoma ristinaulusta Kristuksessa, on Jumalan voima, joka synnyttää meidät Jumalan lapsiksi pyhässä kasteessa. Raamattu ei näin ollen ainoastaan ilmoita pelastusta, vaan myös välittää sen meille evankeliumin sanassa ja sakramentissa ja pitää meitä jatkuvasti pelastettuina. Kirkkoisa Augustinus on sanonut sattuvasti, laki annettiin, jotta armoa etsittäisiin. Armo taas annettiin, jotta laki täytettäisiin. Jumalan laki ei näin ollen saa aikaan sitä, mitä se vaatii. Vain evankeliumi synnyttää uskon ja sen hedelmänä Jumalan ja lähimmäisen rakastamista. Kärsikää vielä pikkusen aikaa. Ilman Raamattua ihminen ei voi löytää omaksi vapahtajakseen eikä Jumalan omaksi isäksi. Jumalan omaksi isäksi. Kristus ja Raamattu kuuluvat yhteen, koska molemmissa on keskeisesti kyseessä ihmisten pelastuminen, Jumalan armo ja sen omistaminen. 7.4. Kirjoitettu ja puhuttu sana. Tämä on mielenkiintoinen. Käsitys kirjoitetun sanan eli Raamatun ja puhutun sanan asemasta on ollut ainakin protestanttisessa teologiassa jossakin määrin jännitteinen. Niin sanotun sisäisen sanan kannalla olevia lukuun ottamatta kaikki katsovat, että Pyhä Henki tekee pelastavan työnsä aina sanan välityksellä, ei ilman sitä. Kukaan ei tiedä sisäisten mietteidensä nojalla mitään varmaa Kristuksesta. Suomessa lestadiolaisuuden eri osaryhmät ovat yleensä tehneet eron Jumalan sanan kahden eri muodon väliin, jotka ovat ilmoitussana eli Raamattu ja armonväline sana eli suullinen julistus. Julistettu armonväline sana perustuu Raamattuun ja ammentaa siitä, näin he sanovat. Ilmoitussana on stabiili ja voimaton, mutta seurakunnassa julistettua armonväline sana elävä ja voiman, eli Raamattu on voimaton, sen kautta vanhoillisille stadioille mukaan kukaan ei voi tulla uskoon, vaan julistetun sanan kautta.
Lutherin mukaan armo ja pyhähenki saadaan ulkoinaiseen saarnatun ja kirjoitetun sanan välityksellä. Pyhähenki tulee ja vaikuttaa uskon kirjoitetunkin sanan välityksellä. Kirjoitettu ja julistettu sana muodostavat yhdessä Lutherilla ulkonaisen sanan ja todistuksen Kristuksesta erotukseksi niin sanotusta sisäisestä sanasta, jota hurmahenget korostavat. Toki Lutherilta löytyy myös tekstejä, joissa hän korostaa suullisen evankeliumin tärkeyttä. Hän sanoi esimerkiksi, että kirkko on suuhuone, ei kynähuone. On selvää, ettei Luther pitää Kristuksen kirkon tuntomerkkinä kirjoitettua sanaa, vaan suullista uskon tunnustamista ja todistusta Kristuksesta. Kun Luther puhuu niistä Kristuksen kirkon seitsemästä tuntomerkistä, niin onhan se selvää, että hän tarkoittaa siinä julistettua sanaa, koska eihän se vielä todista, jos jonkun kodin hyllyssä on raamattu, että siellä ollaan uskoja. Samalla Luther korostaa toistavasti sitä, että kirkon julistuksen tulee perustua raamattuun ja ammentaa siitä. Sen tulee olla raamatun saarnaa. Suullisesti julistettu armovallinen sanakaan ei vaikuta kuitenkaan automaattisesti. Ihmisen vallassa ei ole omista lohdutuksekseen enempää julistettua kuin kirjoitettuakaan Jumalan sanaa. Sen vaikutus ja siitä saatu lohdutus riippuu Pyhästä Hengestä. No siinä on vielä summa summarum, mutta mä jätän sen sanomatta. Sitten päätökseksi. Tästä luennosta puuttuu tulevan raamattukirjan viimeinen eli 8. luku, raamattu- ja tunnustuskirjat. Sen viimeisessä alaluvussa 8.3 kuvan sitä, mihin yhteiskunta ja kirkko ovat ajautuneet sen jälkeen, kun se on käytännössä luopunut tunnustuksestaan ja hylännyt raamatun Jumalan ilmoituksena. Mä en näe tähän mene, vaikka mä uskon, että se mitä minä siinä kirjoitan, se koskee tätä päivää ja kristillisen kirkon olemista tässä ja nyt. Ja voi vakuuttaa, että kun luette sen, niin se panee teitä ajattelemaan ja se kiinnostaa. Jätin sen pois tästä sen takia, että tämä menisi ihan liian pitkäksi. Ja päätän kolmeen toteamukseen. Tunnustuksellinen luterilainen raamattukäsitys ja sitten pelastushistoriallinen raamatun tulkintaperiaate ja sitten summa summarum, muutama rivi. Tunnustuksellinen, siis itse raamattu kysymys ja sitten raamatun tulkinta, ne on kaksi eri asiaa. Niitä ei saa samastaa eikä korvata toista toisella, mutta niitä ei saa myöskään eristää toisistaan. Nyt molemmista muutama ajatus. Tunnustuksellinen raamattukäsitys ensin. Uskonpuhdistuksen raamattuperiaatteen mukaan raamattu on uskon elämän ja opin ainoa ohje ja auktoriteetti, jonka mukaan kaikkea oppia ja kaikkia opettajia on tutkittava ja arvosteltava. Oman todistuksensa mukaan raamattu on Jumalan sanallinen ilmoitus ihmiskunnalle. Siinä kuukausi sitten käsittelimme tätä. Koko raamattu on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta ja on kokonaan jumalallinen ja kokonaan inhimillinen, niin kuin Jeesus Kristuskin, Jumalan varsinainen sana ja ilmoitus, on sekä Jumala että ihminen samassa persoonassa. Kuten Jeesus Kristus on synnytön, niin raamattukin on. Ja nyt me olemme tässä kyllä pannut tällaisen sanan kuin erehtymätön. Raamatun jumalallista ja inhimillistä puolta ei voida erottaa toisistaan niin kuin niitä ei voida erottaa Jeesuksen Kristuksen persoonassakaan.
Sen tähden Raamatun sisällön jakaminen pelastushistorialliseen ja aikahistorialliseen ainekseen, josta edellinen olisi jumalallista ja luotettava, mutta jälkimmäinen inhimillistä ja epäluotettava, ei ole mahdollista. Raamattu on Jumalan sana, eikä vain, kuten esimerkiksi edellä mainitun jaon tekijät sanovat, että Raamatussa on Jumalan sanaa. Raamattu on oma ilmoituksensa mukaan kokonaansa totuus sekä pelastus että aikahistoriallisesti. Ja sitten, entä Raamatun tulkinta? Periaate. Raamatun tulkintaperiaatteet löytyvät Raamatusta. Tärkein niistä koskee Jeesuksen Kristuksen asemaa. Hän on Raamatun keskus. Raamattua on tutkittava aina hänestä käsin niin, että keskeiset pysyvät keskeisinä. Raamattua tulee selvittää ennen muuta Raamatulla ja Raamatun tarkoituksesta käsin. Meille hämäriä ja vaikeita kohtia tulee tulkita selvistä kohdista käsin. Erityisen kirkasta valoa Raamatun tulkinta tuo lain ja evankeliumin oikea erottaminen. Lutherin Raamatun tulkintaperiaate on kristosentrinen, eli Raamattu on tulkittava aina Kristuksesta käsin. Kristosentrinen Raamatun tulkinta sekä lain ja evankeliumin oikea erottaminen ovat Raamatun varsinaisen sanoman, sen hengellisen ymmärtämisen avain. Ja sitten summa summarum pieni. Itse haluan olla sidottu Raamattuun. Minulle pyrkimys kunkin Raamatun kohdan oikeaan ymmärtämiseen, eli Raamatun tulkinta, antaa aivan riittävän ajattelemisen vapauden. Raamattu ei orjuuta eikä kahlitse ajattelun vapauttamme, vaan auttaa ajatteluamme synnin orjuudesta todelliseen vapauteen ja johdattaa lukijansa pimeydestä valoon. Kirjan nimi oli alkulehdellä Kestääkö Raamattu? Ja kirjan viimeiset sanat ovat Raamattu kestää.